Pääjohtaja, puheenjohtaja, arvoisa yleisö ja kiitos, että sain tulla puhumaan tärkeästä asiasta, unesta ja mielenterveydestä. Aluksi ajattelin käydä läpi yleisesti unen tehtäviä nimenomaan mielenterveyden ja aivojen terveyden kannalta ja sitten mennä hieman enemmän sinne mielenterveyden ja aivojen terveyden puolelle ja lopuksi sitten puhua ihan koululaistenkin terveydestä. Unella on useita eri tehtäviä ja näinhän on tietenkin välttämätöntäkin, koska miksi muuten evoluutiossa olisi kehittynyt jotain näin vakavalla tavalla elon jäämistä toisaalta sitten haittaavaa asiaa kuin että nukutaan suojattomana pitkä yöuni. Näitä tehtäviä on useita, mutta todennäköisesti se, mikä nimenomaan on johtanut siihen, että eliöt, myös ihminen, nukkuu nimenomaan ihminen muiden nisäkkäiden tavoin tällä tavalla yleensä kaksi kertaa tai kerran vuorokaudessa, niin on energiataloudellinen syy. Eli tämä on ollut niin kuin kokonaisenergiatalouden kannalta järkevin kompromissi, että nukutaan tietty pätkä, jolloin energiavarannot täydentyy ja sitten jaksetaan touhuta se valveillaoloaika mahdollisimman tehokkaasti. Uni on todella tärkeää aivojen kannalta ja se hyvin tunnetaan, kuinka muistia ja oppimista parantaa hyvä yöuni ja jos taas sitten ei nukuta hyvin, niin ei niin hyvin opitakaan. Tämä uusi tehtävä, johon edellisessäkin puheessa viitattiin, tämä unen metaboliatuotteiden siivoustehtävä, on todennäköisesti aivan keskeistä sekin syvän unen aikana tai erityisesti syvän unen aikana sieltä solujen kudosvälitilan nesteestä huuhtoutuu pois toksisia tuotteita, myös muun muassa Alzheimerin taudin tai amyloidiproteiinin, niin kuin nämä esiastepeptidit, niin ne huuhtoutuvat siellä syvän unen aikana pois. Ja tämä on yksi syy, miksi me ollaan myös lähdetty tutkimaan sitä, kuinka uni voisi mahdollisesti liittyä dementiasairauksiinkin. Psykiatrina itse on tietenkin erityisen kiinnostunut siitä, kuinka uni vaikuttaa tunteiden säätelyyn ja sitähän se tekee. Että hyvä yöuni johtaa siihen, että edellisen päivän kuormitukset ehkä ei sit seuraavana päivänä enää niin pahoilta tunnukaan. Uni on tarkkaan säädelty ja siinä on monimutkaisia fysiologisia prosesseja taustalla, mutta toisaalta uni on myös joustava, uni on adaptiivinen, uni sopeutuu ympäristöönsä. Ja terveen ihmisen kuuluukin nukkua huonosti silloin, jos elämässä on stressiä tai jos ei tunnu turvalliselta nukkua. Silloin kuuluukin heräillä enemmän, nukkua vähän pinnallisemmin. Se on ihan normaali reaktio. Ja sen takia lyhytaikaisia onnettomuusongelmia terveellä ihmisellä, niihin ei tulisi niin kuin liikaa sillä tavalla jumahtaa ja liikaa huolestua. Totta kai pitää huolehtia unestaan, mutta sitten jos on muita stressiä, niin ehkä se ensimmäinen ongelma, jota ei kannata ruveta murehtimaan, ei ole se, että nukkuuko hyvin tai huonosti, vaan miettiä, että missä tämä stressi johtaa ja mitä elämässäni on sellaista, mihin pitäisi puuttua. Uni ja mieliala on, ja valveaikainen mieliala on sillä tavalla vuorovaikutussuhteessa, että edellispäivän mieliala vaikuttaa seuraavan yön yöuneen, mutta sitten yöuni vaikuttaa myös seuraavan päivän mielialaan. Ja normaalisti ihmisillä käy niin, että jos on ollut jotain kuormittavia tapahtumia päivän aikana, niin kuin varmaan kaikilla ihmisillä on, niin yöuonen aikana tämmöiset emotionaaliset muistijäljet, ne pikkuhiljaa kuoriutuu se emotiovaippa sieltä pois niin, että hyvin toimiessaan aamulla sitten ihminen on niin kuin, tunnetilaltaan neutraalissa tilanteessa. Kuitenkin nyt on tullut viimeaikaista tutkimustietoa siitä, kuinka sellaiset ihmiset, jotka herkästi kärsivät unettomuudesta, heillä tämä toiminto ei olekaan niin vahva, vaan heillä voi säilyä tämä negatiivinen tunnetila läpi yön, eli uni ikään kuin epäonnistuu silloin tehtävässään tämmöisen kuormituksen pois purkamisessa. Unettomuus on riski monella tavalla ja akuutisti se on riski myös silloin, jos työtehtävät vaativat erityistä tarkkaavaisuutta ja huolellisuutta. Itse asiassa tavallinen ihminen pystyy kyllä sillä tavalla niin kuin skarppaamaan, että väsyn univajeen jälkeenkin niin suoriutumaan monista vaativista tehtävistä lyhytaikaisesti. Mutta silloin, jos työtehtävät vaatii sitä, että pitää pitkään pystyä keskittymään, eikä pienikin virhe voi olla kohtalokas, niin univaje ei ole hyvä asia. Eli unettomuus heikentää huomiokykyä ja tarkkaavuutta, se hidastaa reaktioaikoja, se heikentää muistia ja oppimiskykyä, mutta myös altistaa viiveelle. Ja arvioidaankin, että ihan tämmöistä liikenneonnettomuuksistakin niin iso osa voisi liittyä siihen, että ajajat ovat tien päällä univajeessa.
Unien näkeminen on se osa unista, joka me unitutkijat usein unohdamme. Sillä on varmaan omat historiallisetkin painolastimme. Toisaalta kuitenkin unien näkeminen, niillä on todennäköisesti jokin funktio olemassa, koska kaikki ihmiset näkevät unia. Kaikki eivät muista samalla tavalla niitä, mutta jos tutkitaan, niin kaikilla yön aikana unia ilmenee silloin, jos nukutaan. Nämä unennäköunet ovat sisäsyntyisiä kokemuksia. Niissä voi olla tämmöistä juonellisuutta, niissä on jotain logiikkaa. Ne on ehkä tärkeitä oppimisen kannalta, ihan varmoja ei voida olla. Ja niiden intensiteetti ja elävyys korreloi vilkeuneen, hän on elävimmillään silloin. Mä palaan unennäkö ja unennäköuniin painajaisten yhteydessä vähän myöhemmin. Uni voi tosiaan häirintyä monin eri tavoin. Unen rakenne voi häirintyä, se voi olla kestoltaan lyhyt. Ja se, kuinka uni rakenneltaan voi häirintyä, niin siinä on lukuisia eri mahdollisuuksia. Voi olla toistuvia yöheräilyjä. On luonnollista, että heräilee 2-3 kertaa yössä, mutta sitten kun niitä heräilyjä on enemmän, varsinkin niin, että ne muistaa ja havahtuu, niin silloin se kyllä häiritsee unta ja mielialaa kuormittaa. Masennukselle tyypillistä tai tämmöiselle vakavalle masennukselle yksi tyypillinen oire on se, että heräillään varhain aamuyöstä eikä sitten saadakaan enää nukuttua. Subjektiivisesti koettu heikko unenlaatu, niin se heikentää muistia, vireyttä ja mielialaa ja kroonisena lisää riskiä psyykkisiin ja somaattisiin sairauksiin. No, tässä on unia esitettynä unia mielenterveyden häiriöt pähkinänkuoressa. Useisiin mielenterveyden häiriöihin liittyy unen poikkeavuuksia, mutta juuri kuten tässä aikaisemmin kysyttiin, niin onko nämä poikkeavuudet nyt sitten syy vai seuraus? Ja vastaus on, että molemmat ja hieman vaihdellen eri häiriöissä, ja vielä parempi vastaus on se, että näitä pitää lisää tutkia. Masennus näyttää olevan se mielenterveyden häiriö, johon kaikkein vahvimmin unettomuus niin kuin lisää riskiä. Toki unettomuus tai liikaunisuus on yksi masennuksen oire, mutta näyttäisi olevan niin, että unettomuus itsessään lisää masennuksen ilmaantumisen riskiä. Kaksisuuntaisessa mielialahäiriössä niin univalverytmin häiriintyminen on yksi tavallisimpia maniaa edeltävistä oireista. Ja toisaalta kaksisuuntaista mielialahäiriötä sairastavilla, niin heidän univalverytminsä säätely on hieman erilainen kuin tavallisilla tässä suhteessa terveillä ihmisillä. Eli heillä esimerkiksi unen pituus vaihtelee normaalitilassakin enemmän kuin yleensä. No, ahdistuneisuushäiriöihin liittyy nukahtamisvaikeutta. Se ihan todennäköisesti liittyy siitä persoonallisuuden piirteestä, joka ahdistuneisuushäiriöille altistaa, ja itse häiriöstä. Ja myös yölliset paniikkikohtaukset. Näitä ei lääkärit välttämättä tai terveydenhuollon henkilöstö välttämättä aina osaa kysyä, mutta kun potilaalta lähtee kysyä, niin usein tällaista raportoi. Painajaisunet on keskeisiä posttraumaattisen stressihäiriön oireistoissa. Mä tuun näyttämään teille dataa, jossa ajattelisin, että meillä Suomessa on ollut paljon painajaisunia, joita ehkä meidän olisi osannut jossain vaiheessa, varsinkin menneinä vuosikymmeniä, enemmän kysyä. No, skitsofrenia on vakava mielenterveyden häiriö, johon liittyy laajalti aivotoimintojen ongelmaa ja myös unen rakenteen häiriöitä. Skitsofrenian osalta en kuitenkaan ajattele, että unihäiriöt olisivat sitä mitenkään laukaisemassa. Ja sitten tässä vielä tämmöisenä kuriositeettina, suomalaisen tutkimuksen perustuvana löydöksenä, kuinka epäsosiaaliseen persoonallisuuteen liittyy lisääntynyt syvä uni. Tämä todennäköisesti johtuu persoonallisuuden kypsymättömyydestä. Eli nuoruusiässä syvän unen määrä vähenee, ja tällä tavalla sitten epäsosiaaliseen persoonallisuuteen liittyy sellainen unen rakenne, mitä nähdään enemmän niin kuin lapsilla ja varhaisteineillä. Määrältä ja laadultaan riittävä uni on erityisen tärkeä kehittyvälle hermostolle. Unen rakenne muuttuu ensimmäisen elinvuoden aikana aivan radikaalisti. Ne unitavat opitaan varhaisessa lapsuudessa, mutta sitten toinen tärkeä vaihe, jossa unessa tapahtuu muutoksia, on nuoruusikä, jolloin syvä uni hieman vähenee samalla kun aivokuoren yhteydet rupeaa tiivistymään. Ja ihan niin kuin aikuisillakin, niin myös lapsilla unihäiriöt liittyy psykiatrisiin ja neuropsykiatrisiin häiriöihin sekä osin myös ennustaa niiden riskiä. Lasten ja nuorten unihäiriöitä ei tunnisteta hyvin. Niitä on erittäin paljon väestössä, mutta niitä harvoin osataan kysyä, hoitaa tai ohjata hoitoon, vaikka olisi olemassa hyviä hoitomenetelmiä. Tämä on minusta ihan sellainen selkeä puute meillä terveydenhuollossa, ja tähän liittyen me halutaan myös tehdä tutkimusta. Kuitenkin lasten ja nuorten unihäiriöiden hoito on aivan erityisen tärkeä. Heillä on kehittyvät aivot, joiden pitäisi päästä saavuttamaan se potentiaali tähän rankkaan maailmaan, mitä he tarvitsevat, ja sen lisäksi heidän unensa vaikuttaa perheen ja vanhempien hyvinvointiin.
Tähän liittyen me ollaan THL:ssä tai THL:n yhteistyössä muiden laitosten kanssa, muun muassa Tampereen yliopiston ja Pirkanmaan sairaanhoitopiirin kanssa kehittänyt tämmöisen lasten unikohortin, jossa näitä lasten unta ja perheiden unta ja siihen liittyviä pitkäaikaisia terveysvaikutuksia pyritään systemaattisesti seuraamaan. Tämä nimeltään Child Sleep, tämä kohortti. No näistä eri unen häiriöistä fokusoidun nyt unettomuuteen ja jään ensin lyhyesti siitä, että mistä unettomuus johtuu. Neurobiologisesti ajatellaan, että siinä taustalla on aivojen epätasapainotila sillä tavalla, että se alue aivoja, joka ylläpitää vireyttä, joka teilläkin on aktiivisena juuri nyt, niin se on liian aktiivisena unettomuudesta kärsivistä ihmisillä silloin, kun pitäisi nukkua. Ja samalla heidän sympaattinen tahdosta riippumaton hermostonsa on liian aktiivinen, se näkyy esimerkiksi hieman kohoneena sykkeenä. Eli nämä vireyttä ylläpitävät mekanismit, ne ovat yliaktiivisia. Mutta sitten krooniseen unettomuuteen liittyy myös tämmöinen kognitiivinen niin kuin noidankehämäinen sykli, jossa lisääntynyt vireys ja stressi johtaa siihen, että ihminen kiinnittää entistä enemmän huomiota erilaisiin haittoihin ja uhkiin, stressitekijöihin elämässään. Hän yleensä yliarvioi unen puutettaan, joka taas lisää ahdistuneisuutta ja näitä vääriä uskomuksia vahvistaa. Ja tämä noidankehä on sellainen, joka pitäisi päästä katkaisemaan. Parhaiten se onnistuu silloin, kun unettomuus on kroonista, niin todellakin lyhyellä kognitiivis-behaviorisella psykoterapialla. No, unettomuus on merkittävä kansanterveyden tekijä ja unettomuus heikentää työkykyä. Tässä tuoressa katsausartikkelissa mä mallintanut näitä mekanismeja, jotka johtaa unettomuuteen. Ne ei sinänsä työtä tekevällä väestöllä, ei ole pelkästään uniikkeja työtä tekevälle väestölle. Mutta unettomuudelle yleisiä riskitekijöitä on stressi, varhaisen kasvuympäristön tekijät, erityisesti jos on lapsi kokenut turvattomuutta, erityisesti tietenkin yön aikaan, että on tottunut heräämään niin kuin uhkiin tai riitoihin tai huutoihin. Persoonallisuus, ahdistusherkkä persoonallisuus, mutta myös perimäntekijät altistaa unettomuudelle. No sitten mitä on erityisesti työhön liittyviä riskitekijöitä, niin on silloin, jos ihminen kokee, että on matala kontrolli työhön, mutta on suuret vaateet ja sosiaalinen tuki on heikkoa, johtuu kiusaamisen kohteeksi. Panostuskiitos on epätasapainossa, kokee, että antaa paljon, mutta mitään kiitosta ei saa. Ja sitten epäoikeudenmukaisuus. Ja nämä johtaa yhdessä nämä tekijät riittämättömän tai heikkoon uneen, joka sitten laskee mielialaa, kognitiivista ja sosiaalista toimintakykyä, joka altistaa onnettomuuksille, myös sille, ettei suoriudu työstään niin hyvin, on tyytymättömämpi työhön, ehkä rupeaa käyttämään toimimattomia kompensaatioyrityksiä, että kun lukee yömyöhän sähköpostia ja yrittää aina vaan tehdä lisää ja lisää, vaikka ei meniskään niin hyvin niin tarkkaan se työtä olisi. Ja se lisää sitten somaattisten ja psykiatristen sairauksien riskiä poissaoloa ja työkyvyttömyyttä. Eli tämä sykli pitäisi päästä katkaisemaan silloin, kun tällainen näyttää olevan syntymäisellä, niin tämä pitäisi työterveyshuollossa tietenkin osata tunnistaa. Edellisessä puheessa tulikin hyvin esille, mitä onnettomuus aiheuttaa elimistölle, eli akuutti univaje kokeellisessa tutkimuksessa vakuuttavasti osoitettu, kuinka se on tämmöinen johtaa tämmöiseen esitulehdukselliseen tilaan ja muuttaa elimistön metaboliaa. Ja pitkäaikaisen onnettomuus sitten lisää niin psykiatristen kuin somaattisten sairauksien riskiä. Tässä olen teoreettisesti pyrkinyt niin kuin hahmottamaan, että miten tämä ehkä elimistön tasolla menee. Omassa työssäni me ollaan näitä muovaavia geneettisiä tekijöitä, mutta myös epigeneettisiä tekijöitä pyritty tunnistamaan. Eli sitä, kuinka tai johtaako riittämätön uni sellaisiin elimistön toimintaan vaikuttaviin epigeneettisiin muutoksiin, jotka sitten vaikuttaa siihen, kuinka solut sitten ihan siellä solutasolla toimivat. Ja mulla on ihan lyhyt esimerkki tästä yhdestä tuoreesta tutkimuksesta, joka me World Sleep Federationin kokouksessa Istanbulissa esitettiin tänä syksynä. Tämä on Anna Uurilan tutkimus, jossa hänellä on aineisto, jossa on depressiota ja unettomuutta. Näitä tällaista sairastavia nuoria poikia, 8 kappaletta ja terveitä kontrolleja noin saman verran. Ja heillä, kun katsomme heidän veren epigenomiaan, eli tämmöistä DNA-muovautuvuutta, niin me nähtiin merkittävä ero yhdessä polussa, joka nimenomaan liittyy muistiin ja oppimiseen. Tämä näytisesti tietenkin sopii siihen, että me ajatellaan, että uni on tärkeää muistille ja oppimiselle. Ja se, että me nähdään se veren valkosoluissa, tarkoittaa sitä, että näillä nuorilla tämä heidän reaktionsa on niin kuin systeeminen, vaikuttaa aivoihin, mutta koko elimistöön myös. Epidemiologisissa tutkimuksissa on vakuuttavasti osettu, kuinka unettomuus lisää masennuksen riskiä noin 2-kertaisesti. Tässä on aika tuore meta-analyysi muutaman vuoden takaa. Mutta millainen on unihäiriön ja masennuksen ajallinen yhteys?
Tähän kysymykseen törmäsin muutama vuosi sitten, tai reilu 10 vuotta sitten, kun innostuin unen tutkimuksesta. Ja Jaakko Kaprion kaksosaineistossa lähdimme tätä selvittämään, että aineisto koostui 18 000 kaksosesta, jossa sitten oli mitattu 2 eri aikapisteessä elämäntyytymättömyyttä, joka korreloi erittäin vahvasti masentuneisuuteen ja unta. Näistä tuloksista lyhyesti voi sanoa sen verran, että elämäntyytymättömyys eli masentuneisuus ei edeltänyt eikä lisännyt myöhemmän unettomuuden riskiä tai heikon unenlaadun riskiä. Sen sijaan heikko unenlaatu merkittävästi lisäsi myöhemmän elämäntyytymättömyyden ja masentuneisuuden riskiä. Vielä kun sitä mallia siellä tavalla väännettiin, mitä kaksostutkimuksessa voi tehdä, että pyrittiin yhteiset geneettiset tekijät sulkemaan pois, niin tämä vahvistui tämä löydös. Me myös havaittiin, että kuinka unettomuuden ja, tai heikon unenlaadun ja elämäntyytymättömyyden välillä aika vähän yhteisiä geneettisiä tekijöitä. Niitä on, mutta ei hirveän vähän. Ja yhdessä tämä niin kun antoi meille vahvan oletuksen ajatella, että unettomuus itsessään vaikuttaisi aivoihin jollain tavalla, joka myöhemmin altistaa masennukselle. Eli vaikka kansankielellä sanottuna, niin asettaisi aivot sellaiseen moodiin, että siinä sitten helpommin masentuu, kun vielä jotain muuta ikävää tapahtuu. Jatkettiin tätä tutkimusta ja tämän vuoden alussa julkaisimme sitten tuloksen tässä samassa aineistossa, jossa osoitettiin, kuinka unettomuus lisää riskiä työkyvyttömyyseläkkeeseen masennuksen takia. Eli nyt ei puhuta enää pelkästään masentuneisuudesta, joka on sillä tavalla niin kuin lievempi ilmaisu, vaan ihan työkyvyttömyydessä. Ja kiinnostavaa tässä on se, että silloin kun suljettiin pois sellaiset henkilöt, jotka niin kuin tässä tietyssä aikapisteessä kärsivät unettomuudesta, eivät vielä silloin masentuneisuudesta, mutta joilla myöhemmin ilmeni masentuneisuutta ja masennusta, niin jos suljettiin pois ajankohtaiset stressaavat elämäntekijät, tämä riski oli lähes 10-kertainen, ihan valtava riski epidemiologisessa tutkimuksessa. Eli tämä käytännössä tarkoittaa taas sitä, että terveydenhuollon henkilöstöt, jos kohtaatte potilaita, joilla on unettomuutta, eikä kunnon laukaisevaa syytä siihen unettomuuteen, niin se on riskitekijä silloin, johon kannattaa tarttua ja jota kannattaa lähteä hoitaa niillä keinoilla, mitä on saatavilla. Riski työkyvyttömyyseläkkeeseen oli tosiaan noin 2-3-kertainen. Me ollaan tutkittu unettomuuden ja dementian välisiä riskitekijöitä FIN-riskiaineistossa, Sonja Sulkava väitöskirjassa. Nämä tulokset on alustavia, kerron kuitenkin, koska ne on kiinnostavia. Eli olemme havainneet lievän riskin dementiaan silloin, kun ihmiset kärsivät unettomuudesta, mutta kuitenkin se, kun kunnolla mallinnetaan, tämä riski ei ole enää merkittävä. Sen sijaan pitkässä seurannassa uupumus ja uupumuksen kokemus lisäsi dementian riskiä, erityisesti työuupumus ja työperäinen kiire. Nämä on vielä alustavia tuloksia, jotka meidän pitää varmentaa, mutta osoittaa, että me ollaan aika oikealla jäljellä, kun me tutkitaan unettomuutta ja mietitään, että miten sitä myös voitaisiin sitten ehkäistä ja hoitaa. Erkki Kronholm THL:stä on tutkinut ansiokkaasti unettomuuden esiintymättä väestössä, ja tässä muutaman vuoden takaa olevassa työssä näkyy, kuinka erityisesti työikäisellä väestöllä, eli tässä näin, niin on vuosikymmenien saatossa lisääntyneet niin satunnaiset unihäiriöoireet kuin sitten kroonisemmatkin unihäiriöoireet. Erkki Kronholmin kanssa julkaisimme vuosi sitten tämmöisen laajan tutkimuksen, jossa on yli 1 000 000 analysoitavaa tietopistettä ollut kouluterveyskyselystä ja WHO-koululaistutkimuksesta. Tässä työssä näkyy hyvin vakuuttavasti se, kuinka nuorilla, erityisesti tytöillä, mutta myös pojilla, unihäiriöt, insomniaoireet ja väsymys on kaksinkertaistunut 20 vuoden aikana. Tämä on ihan mun mielestä ihan kunnon ja tavallaan vakavakin löydös. Kuitenkin näyttää siltä, että vuoden 2008 jälkeen taisi taittunut. No mistä tämä johtuu, tämä havainto, niin kaikillähän meille tietenkin tulee mieleen nykyaikainen elämäntyyli ja se, miten iltaisin käytetään elektronisia laitteita, jotka stimuloivat suprakiasmaattista nukkelusta, mutta myös muuten lisää vireyttä ihan sen niin kuin sosiaalisen stimulaation kautta. Ollaanko koulussa pystytty paremmin ottamaan huomioon, onko vanhemmat pystyneet tämän kotona paremmin opettaa ja välittää lapsilleen, ehkä niin, ja hyvä tietenkin niin toivoa. Kuitenkin, mikä oli jollain tavalla huolestuttava, oli se, että nämä unettomuus- ja väsymysoireet, niin ne assosioitu tässä aineistossa heikompaan koulumenestykseen niin, että oli kasvava kuilu virkeiden ja kroonisesti väsyneiden oppilaiden välillä. No sitten painajaisunista. Tosiaankin psykiatrian alalla painajaisunet on liitetty enemmän ja unen näkö ihan toiseen alueeseen, ja sillä tavalla oli kiva päästä uuteen tutkimuskenttään, jossa Neil Sandman Turusta
unitutkijalle mukavan sukunimikin hänellä, niin lähti sitten systemaattisesti painaisuun ja selvittämään FinRisk-aineistossa, jossa oli lähes 70 000 ihmisestä niin kuin tietoa saatavilla. Mitä Nils havaitsi tässä työssään oli se, että naisilla toistuvat painajaiset kuin satunnaiset painajaiset on aika lailla yhtä paljon läsnä eri elämänvaiheissa. Sen sijaan miehillä kiinnostavasti niin näiden sekä satunnaisten että usein tapahtuvien painajaisten niin kuin ilmaantuvuus lisääntyy iän myötä. Tämä on ehkä taas evolutionäärisesti järkevästi ajateltavissa, että nuoret miehet on rohkeita, ne ei tajua pelätä, eikä ne myöskään näe painajaiset, ne vähitellen viisastuu ja rupeaa pelkäämään ja näkemään myös painajaiset. Että sillä tavalla ehkä painajaiset satunnaisena ei olekaan niin suuri terveysriski, vaan kertoo, että myös monitoroidaan niitä ympäristön vaaroja. Sen sijaan kroonisena ne on kyllä ilman muuta terveysriski. Se, mitä me ehkä valitettavasti voi sanoa, että tässä tutkimuksessa havaittiin, oli se, että kuinka sotasukupolvella on ollut paljon painajaisia. Ensin ajattelin, että painajaisten määrät olisi niin kuin vähentynyt väestössä, mutta sitten kun tajuttiin ottaa siitä pois sotasukupolvi, erityisesti se sukupolvi, joka on ollut rintamalla, niin huomattiin, että siellä on ollut paljon painajaisia. Se näkyy ehkä paremmin tässä kuvassa, eli niin sanottu sotasukupolvi, niin heillä on huomattavasti enemmän niin miehillä kuin naisilla painajaisia kuin sitten muussa väestössä. Mä tulkitsen tämän niin, että meillä on ollut väestössä paljon posttraumaattista stressiä, häiriöitä, joita ei ole tunnistettu ja johon ehkä ei ole osattu niin kuin tarjota apua. Ja josta varmasti nämä ihmiset itse eivät ole kertoneet, se ei ehkä ollut sosiaalisestikaan heidän mielestään silloin hyväksyttävää. Kysyimme sitten, että Nils Sandmanin tutkimuksessaan kysyi, että mihin nämä painajaiset oikein liittyy. Tätäkin pystyttiin tekemään THL:n FinRisk-aineistossa tällä kertaa 14 000 yksilöllä. Ja aika kauniisti sieltä tuli se esiin, kuinka usein toistuvat painajaiset assosioituu voimakkaimmin negatiiviseen minäkuvaan, unettomuuteen, väsymykseen ja uupumukseen. Mutta sen lisäksi sieltä tuli esiin työkyvyttömyys, matala elämäntyytymättömyys, mutta myös erilaisten lääkkeiden, antidepressanttien tai unilääkkeiden käyttö sekä runsas alkoholin käyttö. No milloin ja miten on sitten optimaalista nukkua? On tärkeää löytää oikea aika. Tuli edellisessä esityksessä hyvin esille, että jokaisella on se oma optimaalinen aikansa. Suurimmalla osalla se on noin ilta 11 aamu 7 välillä. On tärkeää, että paikka on turvallinen. Et ihminen voi nukkua turvallisesti, hänen ei tarvitse pelätä mitään, että se paikka on myös miellyttävä. Lämpötilakin on tärkeää. Tämä vanhuksilla usein niin tämä säätely lähtee heikentymään. Eli oikeasti on ihan hyvä, että kroppa on lämmin kuin nukkuu. Että olisi vaikka lämmin peitto, vaikka muuten tai huoneilma olisikin sitten riittävän viileä. Mikä tässä sitten on nuorille ihmisillä haasteena, on se, että heillä vuorokausirytmi viivästyy. Tämä on ihan biologisista syistä johtuvaa. Nuoruusiässä vuorokausirytmi viivästyy 1-2 tuntia. Ja tässä lopuksi mä haluankin tästä lyhyesti kertoa tuoreesta tutkimuksesta. Eli pitäisikö koulujen alkamisaikaa viivästyttää? Kuten kerroin aikaisemmin, me ollaan todettu, kuinka koululaisilla on paljon, jopa huolestuttavan paljon unihäiriöitä ja kuinka se vaikuttaa oppimiseen. Ja nyt tänä vuonna tuli erittäin arvostetussa lehdessä tämmöinen systemaattinen review siitä, että mitä niin kuin tapahtuu, jos koulujen alkamisaikaa myöhennetään puolesta tunnista tuntiin. Tässä oli 6 tutkimusta eri väestöistä, myös norjalainen tutkimus, se on toi alin tuossa, vaikka ei sitä siinä luekaan. Ja yhteenvetona voidaan todeta, että näiden tutkimusten mukaan kokonaisuniaika kasvoi puolesta tunnista vähän reiluun tuntiin, silloin kun koulujen alkamisaikaa viivästytettiin puolesta tunnista tuntiin. Päiväsaikainen väsymys väheni, depressioireet vähenivät, kofeiinituotteiden käyttö väheni ja erilaiset myöhästymiset ja vaikeus pysyä hereillä väheni silloin, kun koulujen aikamisaikaa viivästettiin. Ja nämä tulokset puoltaa vahvasti sitä, että nuoruusikäisellä koulu alkaisi myöhemmin. Suomessa aina alkaa yläasteella ja lukiossa koulu yleensä vartti yli 8 ja voi olla, että esimerkiksi puolen tunnin viivästys tai 45 minuutin viivästys olisi hyvä. Mikäli jännä oli tosiaan, että nukkumaanmenoaika ei tässä viivästynyt, vaikka intuitiivisesti ajattelisi, että totta kai ne nuoret menee sitten tuntiin myöhemmin nukkuun, kun ne tietää, että ne saa valvoa aamulla pidempään, mutta ei, sille ei löytynyt tässä näyttöä.
Eli lopuksi haluaisin vetää yhteen useisiin mielenterveyden häiriöihin liittyy unen poikkeavuutta. Niitä psykiatrit tunnistamme huonosti. On alustavaa näyttöä siitä, kuinka unettomuuden hoito parantaa masennuksen hoitotulosta ja niin edelleen. Eli tämä on psykiatrilla sellainen kehittämisen alue. Unettomuus altistaa masennukselle, mutta masentunut mielellä ei itsessään altista unettomuudelle. Näin aikuisväestössä nuorilla tämä voi olla monimuotoisempi tämä kuvio. Unettomuus heikentää työkykyä, lisää työkyvyttömyyseläkkeen riskiä muun muassa masennuksen vuoksi. Painajaisunet olivat sotasukupolvella tavallisia. Ja ne painajaisunet ylipäänsä liittyvät väestössä negatiiviseen minäkuvaan, elämäntyytymättömyyteen, unettomuuteen, väsymykseen sekä runsaaseen alkoholin käyttöön. Unettomuus on lisääntynyt oikeastaan kaikissa väestön eri osissa, ainakin noin 2008 vuoteen asti. Lapsilla, nuorilla, aikuisilla ja aikuisilla erityisesti työtä tekevässä väestössä. Työvaateet tähän varmasti vaikuttavat. Lasten ja nuorten unihäiriöiden tunnistaminen hoito on erityisen tärkeää heidän kehityksensä tukemiseksi ja perheen hyvinvoinnin kannalta. Ja sitten lopuksi että tästä tuoreesta systemaattisesta meta-analyysistä, kuinka se tukee ajatusta siitä, että nuorten koulujen alkamisaikaa tulisi viivästyttää. Mä ihan lopuksi kiitän ihmisiä. Mä olen tehnyt monenkin unitutkijan kanssa yhteistyötä, mutta tässä nyt on listattuna he, jotka olivat osallisina niissä tuloksissa, joita tässä kerroin. Ja sitten tummennettuna ja valokuvalla on sitten nämä avaintutkijat. Eli kiitos huomiostanne ja vastaan kysymyksiin mielelläni. No niin, kiitos. Kiitos Tiina. Täällä on yksi kysymys, joka on aika kiintoisa, että mitä me tiedetään siitä, niistä syistä, mitkä on johtanut siihen, että tämä aikuisten univaje on lisääntynyt? Niin, näin on tämmöisiä korrelaatioita, nähdään, että käytetään, tiedetään, että alan media, tietotekniikka ja elektronisten laitteiden käyttö on lisääntynyt ja samaan aikaan sitten on lisääntynyt ongelmat, tämmöinen yleinen yhteiskunnan tuotantotehokkuus on niin kuin vaatimukset kasvanut, mutta nämä on kaikki oikeastaan korrelaatioita. Että ihan semmoista hyvin vakuuttavaa epidemiologista dataa mä en ole löytänyt niin kuin maailmanlaajuisesti, että enemmän tämmöisiä artikkeleita ja ajatuksia, joissa yhdistellään erilaisia. Mutta että siis se tiedetään hyvin, että unettomuuteen vaikuttaa stressi. Ja se tiedetään myös, että erityisesti sininen aallonpituusvalo niin lisää vireyttä ja heikentää nukahtamista illalla. Eli tämmöisiä niin kuin tavallaan ihan kovia faktoja tiedetään, mutta sitten miten ne vaikuttaa työväestössä ja tämmöistä interventiotutkimusta, jossa näitä muutettaisiin, niin sellaisia ei mun mielestä ole tehtynä. Oliko siellä Tiina vielä? Ei ole muuta. Otetaan yleisöstä yksi kysymys. Joo, puheenjohtaja, eikö tämän kysymys? Arvoisa puheenjohtaja, ei oikeastaan kysymys, mutta kun tuo itsenäisyyspäivä on ollut niin lähellä ja kerroit sen tosiasian, että sotasukupolvella on ollut painajaisia, niin ehkä tässä yksi esimerkki. Oma isäni, joka oli veteraani, invaliditeettiprosentti 85, näki painajaisia. Heräsimme koko perhe aina niihin hänen huutoihinsa. Ja kun hän vihdoin viimein kertoi sen tarinansa, ja mä alle kirjoitin sen ja vielä puhtaaksi kirjoitin. Ja päästiin siihen vaiheeseen, että mä voin häneltä kysyä, että miksi hän ei koskaan kertonut, vaan hän piti monta kymmentä vuotta. Hän luuli, että kun hän näkee painajaisia, niin kertomalla muille, se siirtyy muillekin. Eli hän jätti sen kertomatta salaamalla, ajatellen säästäen muita. Sen jälkeen mä oon tarvannut monta hänen kohtalotoveriaan, jotka ovat ajatelleet samalla tavoin. Eli meillä ei ollut silloin sitä tietoa, joka meillä on. Eli ihan ymmärryksen silmällä sit myös tälle. Erinomainen tarina tästä puhumattomuudesta. En tiedä, onko se nyt erinomainen tarina, mutta varoittava tarina. Kyllä. Opettavainen tarina. Ja siis painajaisethan tosiaan niin kuin psykiatriassa liittyy aika vahvasti posttraumaattisen stressihäiriön, joiden tutkimus on nimenomaan saanut pontta USA:ssa erilaisten niin kuin sotatantereilta palanneiden veteraanien tutkimuksessa. Että Suomessa tämä mahdollisuus ehkä jäi jonkun muiden mahdollisuuksien alle, mutta nykyään tunnetaan jonkin verran myös ihan hoitokeinoja painajaisia tähän häiriöön kyllä, että tuolla oli.
Kiitoksia, Tiina. Vielä taputukset Tiinalle.